Kansanmusiikkibuumi on valloillaan. Miten perinteinen suomalainen kansanmusiikkiyhtye vastaa ajan haasteisiin? No, mitä mä laitan, mitä tänne on vauvukas, mitä tänne on harmonia, mitä tänne on passo, mitä tänne on jelipäni, jettän, jettän, pei, hirkän, pliitän, pliitän, pliitän. Jep, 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 jep. Ja näin Purppurapelimanet ovat viimeinkin saaneet tanssinsa päätökseen. Eiköhän anneta aplodit tälle sisukkaalle ryhmälle.